Kuten aina, kiehtovaksi ohjelman tekee se, että itsekin luen ne ensimmäistä kertaa. Ja otetaanpa yön ensimmäinen runo. Runon on lähettänyt Matti Maankorvesta. Runon nimi Kansan vastike. Yhtiöt niittävät sen, mikä kylvävät. Kansa toivoo paljon enemmän. Onko elämälläni vastike? Onko elämälläni tarkoitus? Tililtä tilille rahaa, aina vaan rahaa. Tililtä toiselle syön rahani päivittäin. Ja seuraavan runon on lähettänyt Veikko Niuvasta. Runon nimi Helläkosketus. Kun te minua katsotte, minkä siinä näette? Kosketatteko minua niin kuin minä kosketan sinua? Kosketatteko minua niin kuin minä teitä kosketan? Loppuuko tämä? Eikö lopu? Kuinka voisin palvella paremmin? Ihmiskunnan toivo, minustako riippuvainen on? Antakaa minun olla, antakaa minun olla. Kaipaan syliini pientä lämmintä, kaipaan syliini kahta pientä lämmintä. En niitä tynnyriin laita, sylissäni pidän vain. Ja seuraava runo tulee Reimalta Lappeen pohjasta. Runon nimi Lotto. Jos 1,000,000 mä saisin, sillä maailman naisin, naimisiin mä menisin, jos vain siihen ehtisin. Nainen minulle kelpaa, kuka tahansa nainen. En valikoi väärää, valikoin minulle parhaan. Oi anna minulle lottovoitto, anna minulle lottovoitto rakkauden. Elämäni saisi 1,000,000 arvon, kun vain sinut mä syliini saisin. Irma, kuuletko minut? Itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltään Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska. Runon nimenä on Sulle mulle kaikille muille. Istunko keväällä syksyllä palvoen rintaasi itkien? Sylistäni kiehdon mä kauniin säkeistön, laulun säkeistön runon säkeen. Maan pohjaan mä kylvän perunan. Perunasta keiton teen, keitosta rakkauden sävelmän. On se minun säkeistöni, makkarasoppa, alakarne. Ja seuraava runo tulee Tepolta Laitesmaalta. Runon nimi Poro. Matkaan mä kauas toiselle puolelle maailmaa. Mä siellä elämää näen. Elämää mä koen, kuinka sinua tarvitsen. Kuinka minua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Ole minulle poro. Ole minulle se, joka kaukana loikkaa. Ole minulle joulu. Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo Enteistöstä. Runon nimi Konvehtirasia. Suljen sinut sydämeeni, suljen sinut alhaati paljon. Kenen on viimeinen pala?
sopiiko se sinun suuhusi niin kuin se sopii minun suuhuni? Vai sopiiko se jonkun muun suuhun? Mikä onkaan sisältö? Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karvas? En voi ymmärtää. Kuka näitä voisi vastustaa? Maku mitä parahin? Ole minulle onneni. Seuraavan runon meille on lähettänyt Juhani Paasjärveltä. Runon nimi Elämän maito. Elämältä toivon paljon. Kaupasta maitoni haen. Ylvääksi tunnen. Oloni tiskillä. Meillä ei ole annettavaa. Kenellekään muulle kuin itsellemme. Annammeko arvon sille, joka meille maidon tuottaa? Annammeko arvon sille, joka meille maidon juottaa? Annammeko arvon kenellekään, joka sitä oikeasti tarvitsee? Anna meille arvon, ole minulle arvo. Ja sitten taas lyön viimeiseen runoon. Tämän on lähettänyt nimetön henkilö. Runon nimi on Totuus. Kenen kädestä leipää syöt, kun kaikilla pimeät on yöt. Paljon puhut, eet vähän, kenen usko on tarpeeksi tähän. Uudelleen ja uudelleen, yöt menevät tilalle jälleen. On runoutta koskaan tarvittu, haistan ristovittu ja kuulemisiin ja oikein hyvää yötä. Risto Vaasara. Ohjelman voitte kaikki kansalaiset lähettää oman runomme. Minä luen ne kaikille kuulijoille työn armon hiljaisuudessa. Ja kuten aina, kiehtovaksi ohjelman tekee se, että itsekin luen ne ensimmäistä kertaa.
Otetaanpa yön ensimmäinen runo. Runon on lähettänyt Matti Maankorvesta. Runon nimi Kansan vastike. Yhtiöt niittävät sen, minkä kylvävät. Kansa toivoo paljon enemmän. Onko elämälläni vastike? Onko elämälläni tarkoitus? Tililtä tilille rahaa, aina vaan rahaa. Tililtä toiselle syön rahani päivittäin. Ja seuraavan runon on lähettänyt Veikko Niuvasta. Runon nimi Helläkosketus. Kun te minua katsotte, minkä siinä näette? Kosketatteko minua niin kuin minä kosketan sinua? Kosketatteko minua niin kuin minä teitä kosketan? Loppuuko tämä? Eikö lopu? Kuinka voisin palvella paremmin? Ihmiskunnan toivo, minustako riippuvainen on? Antakaa minun olla, antakaa minun olla. Kaipaan syliini pientä lämmintä. Kaipaan syliini kahta pientä lämmintä. Maistasas nyt se. En niitä tynnyriin laita. Sylissäni pidän vain. Ja seuraava runo. Aivan helvetti, hyvä kiljoa, hei. Jumalauta. Aivan täydellistä kiljoa. Jos 1,000,000 mä saisin, sillä maailman naisin. Naimisiin mä menisin. Valikoin väärää, valikoin minulle parhaan. Voi anna minulle lottovoitto, anna minulle lottovoitto rakkauden. Elämäni saisi 1,000,000 arvon, kun vain sinut mä syliini saisin. Irma, kuuletko minut? Jos sä mennä mulle enemmän myydä, niin osaat tuttavaa. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska. Runon nimenä on Sulle, mulle, kaikille muille. Istunko keväällä, syksyllä palvoen rintaasi itkien? Sylistäni kiehdon mä kauniin säkeistön, laulun säkeistön, runon säkeen. Maan pohjaan mä kylvän perunan. Perunasta keiton teen, keitosta rakkauden sävelmän. On se minun säkeistöni, makkarasoppa, à la carte. Ja seuraava runo tulee Tepolta, Laitesmaalta. Runon nimi Poro. Matkaan mä kauas toiselle puolelle maailmaa. Mä siellä elämää näen. Elämää mä koen, kuinka sinua tarvitsen. Kuinka minua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Ole minulle poro. Ole minulle se, joka kaukana loikkaa. Ole minulle joulu. Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo. Jos sä mennä mulle enemmän myydä, niin osaat tuttavaa. Siinä vaan. Suljen sinut sydämeeni. Suljen sinut alhaati paljon. Jos sä mennä mulle enemmän myydä, niin osaat. Siinä vaan.
sopiiko se sinun suuhun niin kuin se sopii minun suuhuni? Jos sä menet mulle enemmän myydä, niin Vai osaat sopiiko se tosta vaan. jonkun muun Siinä vaan. suuhun? Vaan. Mikä onkaan sisältö? Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karvas? En voi ymmärtää. Kuka näitä voisi vastustaa? Se näistä runoista taas tältä yöltä. Kuulemisiin ja oikein hyvää yötä. Tietokoneet on ollut tässä tapetilla tällä lailla, niin juttelinpa sitten eilen pojan kanssa vähän näistä poika on asteikäinen se päätötikket istuu joko tietokoneen tai sitten telekkarin eessä ja eilen sitten vähän kyseli, että no mitä se oikein pelaa ja tai kuulemma tuumia pelaa ja mä sitten kattelin vähän, että millainen peli se Moomin sitten on. Ei se mikään muumi ollutkaan. Siinä oli joku sotilas ja silmistä kuvattu ja käskettiin pyssyllä menemään niin, että suolet paljenteli vaan. Eipä siinä mitään. Kyseli sitten pojalta, että mahtaako tuon olla 15-vuotiaalle sallittu peli, kun ei se ihan sen näköinen ainakaan ollut mielestä. Ja poika sanoi siihen vaan, että ihan samaa. Eihän se meille vanhemmille tietenkään ole ihan samaa. Tästä on vähän kahtoa, että mitä nuoremmat pelaa ja millaisia elokuvia kahtoo ja niin poispäin. No, se on poikakin joskus kahtonut yhden jos toisenkin 16-vuotiaalle sallittu elokuva, eikä se nyt sitä on rikki mennyt, minä sitä sanon, mutta ei tässä niin silleen hirveän vakavasta asiasta kysymys. Mutta sitä mä ihan miettii, että mitenkä se on, kun tuolla lailla pelataan vaan päivät pääksytystä menemään, joka ulkona olisi oikein hyvä sää. Tähän kasvaa tuoliin kiinni, kun siinä istuu tuntikaupalla enää kiinni ruudussa ja näin poispäin. Eikä ne pelit vois kaivaa esiin sitten, kun vähän kurjempi sää ja saattaa vettä. Muuten pitäisi lähteä ulos jotakin touhua, vaikka palloa potkimaan niin kuin nuoruudessa tehtiin. Tähän voi lähteä vaikka pyöräilemään tai mettää puolin kiinni jää. Tai vaikka halakoja tekee. Ja no, tietenkin sitten aina mopo-hommat ja semmoset. Liikuntaahan se nyt ei tietenkään hirveänä ole joku mopovirittely tai
tai vaikka ajelu, mutta on sekin nyt perhana paljon parempaa ja hyödyllisempää hommaa kuin ruutua ääressä istuminen ja nappien naputtelu. Ja ilmanvaihtoista hommaa se kyllä semmonen pitemmän päälle on mielestä. Säkin siellä, jos nyt satut pelaa jotain Nintendoa tai tietokoneelta tai radio päälle, niin kuulet tämän jutun tässä, niin pistä se peli kiinni. Se on ihan hyvä se. Mene sinne niin jotain tekemään raittiisen ilmaan. Kyllä räkäämävästäkin miestä tulee, mutta ei pöhöjät naputtelijasta. Et kyllä tuu ikään naistakaan saamaan, jos sitä peliä vaan jäät siihen vemputtaan. Kyllä näin kuule on. Joka viikko treenaa olympiassa 1 sekunnin ja joka viikko treenaa olympiassa 1 sekunnin Ukset ikeen se ei ole niinkään kyse siitä osaa se jutu, siitä haluamisesta. Tarvii olla hyvä. Voi olla parempi. Maailman ennätystäkin on tullut tehty. Itsekin joskus on pelejä pelannut. Näin on. Hirveänä en voisi mitään kahtoa, mutta pakko tunnustaa, että on sitä jonkun verran hyviäkin pelejä olemassa ja niitä vaan pitää pelata kohtuudella, niin kuin sanoin äsken. Tässä voisi vähän muistella, kun vuonna 89 se oli Terkku oli tuolla ala-alueella kirjavainossa töissä ja sinne tarvittiin vähän kaveria hommiin. Mitähän mä olin 3 viikkoa siellä. Siinä sitten töitten ohjeessa niin pelattiin. Sinne oli tuotu sinne painopaikkaan tämmönen, joku firma yritti meillä tämmöistä digitalisaatiota, että se tekniikka muuttuu semmoiseksi tietokoneistetuksi. Mutta eihän me sillä mitään muuta tehty, kun pelattiin larvia. Se oli kyllä hyvä peli. Sitä serkun kanssa väännettiin, kunhan jäi töitä vähän ylimääräistä aikaa. Ja olihan se kyllä makia peli. Se oli kyllä vähän enemmän tommonen, sanoisinko nyt aikuiselle enemmän tarkoitettu, että siinä kun vähän sitä remmoa pelasin tiepäin, niin pääsin noihin sänkyhommiinkin, mutta enpä nyt tämmöisessä perheohjelmassa en yksityiskohtiin sen enempää.
olihan siinä kyllä kaikkea muutakin. Taksilla ajettiin ja mentiin kasinolle pelaamaan ja otetaan tämmöistä hyvää hommaa. Hyvä kun serkku osaa vähän paremmin englantia, niin se oli kyllä se kasa oli mukava pelata, kun päästiin siinä aika pitkälle, mutta perhana meillä olisi ollut vielä viikko, tai ainakin suunnilleen viikko töitä jäljellä, mutta Samperi, kun se kävi hakkeen ne näytekoneen niin kuin tarjoajat se sitten pois sieltä, että sitä ei sitten päästä pelaa loppuun, mutta kyllä mä voin sanoa, että Larro ainakin on hyvä peli. Eteläinen lounaanvälistä tuulta huomenna 14 metriä. Odotettavissa huomisen Suomenlahti, Pohjois-Etämeri, Ahvenanmeri ja Saarenmeri. Etelä- ja lounaanvälistä tuulta 8-12 metriä. Enimmäisessä Selkämeri. Etelän ja lounaan välistä tuulta 8-12 metriä. Päivällä tuuli voimistuu. Iltapäivällä 10-14 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys, yöllä paikoin riittää. Merenkurkkuja voimistuvaa eteläpuolella tuulta aamuyöllä 10-14 metriä sekunnissa. Päivällä tuuli voimistuu edelleen, iltapäivällä 12-16 metriä sekunnissa. Paikoin tuolta sumua, yöllä räntästä. Saimaa. Eteläpuolesta tuulta 2-6. Aamusta alkaen 4-7. Paikoin 2 vuorokauden säätiedostusrikko. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoon. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristo. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 70. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä. Pohjalla. Yöllä etelä- ja lännen välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 40.
Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? No, tuosko sinä kännissä tänne tulet? Etkä voi tällä kertaa sitten oksana sinne pakastusaltaaseen. Siinä on hirveän jynsseeminen viime kerralla, kun se jäädy sinne pohjaan, niin minä saan saada sitä kulmakan mitkään irti. Mä sanon minun kalapuolisimme ihan pöniä, niin minun piti niissäkin vähän ottaa pois sitä mönkkiä siinä pientä, että saa takas myyntiin laitettu kaiken. Joo, lähdellään tuosta. Morjes.